No niin, ois taas riejuu vähän remonttia. Joo, kytkin levyt. Sitten laitetaan kytkimen keveeni tuonne. Katsotaan mitä muuta siinä. Niin mähän joutan tää koppa ottaa irti, niin se on hyvä putsata tuolta ympärinsä. Polin pois. Öljypumppu irti. Vesipumppu irti. Elikkä nesteet vaihtuu samalla. Joo, lasketaanpa öljyt. Katsotaan miten tästä edetään. Joo, tässähän tuo kytki on semmonen, että se ei välillä ottaa, välillä ei auta sääjellä niin mitään. Niin laitetaan nyt kuntoon. Joo, lasketaan nesteet nyt tuosta. Tämä on kyllä vähän perseestä tämmönen kiinnity. Ja nyt otetaan öljypumppu. Ja voidaan kyllä käyttää tämäkin piirtein. Pitää se ottaa tuo poli. Täältä lähtee käynnistyspoli. Siinä on käynnistyspolkimen jouset ja tämmöset. Joo, no niin, siinä on kytki. 4-levyinen on tässä. Siinä on just oikean kokoinen. Tähän meillä on levy. Sitten simmilevy. Joo, tämmöset Minarelli vahvistetut levyt. Uudet jouset tuli ja levyt ja simmilevyt. On ne pikkusen erinäköiset. Onhan niissä pikkusen erua, kun vertaa näihin vanhoihin. No niin, nyt siinä ei ole muuta kuin laittaa kassaan. Eli tuo hahalo ylöspäin. Se ottaa tuon pulttiin, se vähän kiristää sitä. Joo, nyt se ainakin pallottaa. Ja nyt onko vehkeellä? MTX-tyyppinen. Niin kauan, että tulee tuosta tarkistusreiistä. Nyt tulee öljyä. Ja nyt pitäisi loppua. Se on silloin hyvä. Jäähytinnestä sitten 50-50. Painellaan tätä alavesiletkusta.
Ja lisätään tarvittaessa. Joo, tämmönen olisi tarkoitus asentaa. Sehän tulee tänne väliin. Mutta saa nähdä miten me tämän kytkinvaijarin kanssa. Se tulee aika pitkä sitten. Nyt se on näin päin. Tämä tulee tuonne sisälle. Eli näin päin. Tämä on pikkusen isompi kuin tuo toinen. Tuo tulisi tuonne. Mä en kyllä tiedä, tuo on vähän niin ja näin. Noin. Nyt se pitäisi täältä kiristää helvetisti. Vähän tuo jännittää, että kestääkö. Nyt pitäisi tuota saada kirittyä. No, kokeillaan. Joo, ei se kyllä paljon kevennä tuokaan, mutta kyllä se saattaa jonkun verran keventää. Katsotaan kauanko tämä kestää. On se pikkusen isompi kuin tuo toinen pää, niin on tää vähän semmonen, että voi vittu. Joo, mutta rieju. Kaikki toimii. Kytkinvaijari piti vettää uudelleen tuota eri kautta. Vähän jatku. Mutta joo, se on hyvä nyt. Semmonen siinä näkyy. Kyllä se saattaa vähän auttaa. Häh? Ainakin jotakin on rikki. Miksi? No mulla jää tämä pohjaan. Kato. No sillä se jousi varmaan onkin. Se jättää koko ajan. Jaa, se lyö sinne taakse. Voi vittu. Täällä on pensahana. Saa sitä polvia. Joo, ei se paljon kestänyt. Ei paljon kestänyt tuo saatana. Ei vittu mitä paskaa vehkeä.